Hop. Up. Sitten potku. Ja sama. Siinä on se. Joo. Uudestaan. Hop. Taasi. Up. Elikkä Sitten potku. tuosta kun otatte sitten tuon jalan kiinni, astukaa tällä jalalla sen taaksepäin, että saatte sen tuon toisen jalan kyljestä se pois. Paikalta ei saa heittää niin, eikö niin? Eli aina taakse, vähän astuu sen tällä jalalla sen taakse ja heittäkää reilusti vahvasti pois. Sitten tuossa teillä on valmis tää jalka lähti potkimaan takaisin. Nyt hiipaa. Hop. Nyt. Katso minun jalka. Sitten sama aika. Nyt. Sama aika. Uudestaan. Hop. Nyt. Sitten vaihtaa. Kato, minä nautan. Sitten vaihtaa. Vaihtaa. Koko ajan. Vaihti vaan. Hyvä, nyt hei! Hyvä. Niin, leve. No, atakin on puolelle, hyvä. Oikein hyvä. Kiinni. Laittakaa vielä kerran. No niin.